Eli tuli ilmoitus, että 2 miestä tässä vähän jotain painintynkää järjestänyt ja kaatunut jonkun auton päälle ja auton keula on jotenkin vaurioitunut. Joku asukas näkee nämä herrat ikkunastaan. Oiskohan ne tossa? Ei toi kyllä enää, ei. Kylätäkö sille ilmoittajalle? Joo, no nyt me nähdään Kiinaa. Juu, no nyt, jes, hyvä homma, kiitos, moi. Iltaa. Ootteko nujunut tässä jotain? Ei me olla. Mua tuli joku ihme äijä ja löi mua. Äijä tuli ja löi. Ootteko jonkun auton konepellillä pyörinyt? Joo, tuohon noin. Se otti mua pillistä kiinni ja heitti mut tohon noin ja löi mua. Kukahan se mahtoi olla se? Siis se oli sellainen pitkä vaalea mies. En mä tiedä kuka se oli. Paha sanoa. Se tuli vaan ja iski. Ja siinähän on nyt lommo. Tuli tuolta noin vähän ja Tuolta se tuli ja tuonne se meni. Mihinkä se poistui? tonne se poistui. Ette 4 ei pärjännyt sille. Eihän noin nyt on noin. Tänä miehen antamat tuntomerkit viittasivat siihen tunnettuun punapukuiseen lenkkeilijään, joka tulee tuolta ja menee tonne. Että kyllähän nämä pojat tiennyt, että keskenään on painittu ja tämmöinen vahinko on sattunut. Siis Minkälainen se oli? Se oli vaalea äijä. minkälaiset vaatteet? No siis sellaiset, minkälaiset, siis olisi vaaleet sinne vaatteet. En mä katso, se tuli löi, otti pillistä kiinni. Kun nämä nuoret miehet eivät sitten totuudenmukaisesti sitä asiaa kertoneet, niin mä soitin tälle ilmoittajalle varmistaakseni, että on oikeat henkilöt paikalla. Ja ilmoittaja kertoi, että kukaan ei ole poistunut ja oli aivan varma asiastaan, että miten se homma oli niin kuin edennyt. Joo, moi. Joo, kukaan ei ole poistunut paikalta, että joku on se toinen osapuoli sun kanssa ollut. No niin, hitti kaikkien nimet ylös. Me kirjattiin siihen rikosilmoitukseen nämä kaikkien nuorten miesten tiedot ja kertokoot sitten kuulusteluissa, että miten se asia meni, että silminnäkijältä otetaan sitten todistajalausunto. Mä myönsin, että mua on tohon noin, että minä olen ollut yksi osapuoli. Ja kukaan mun kavereista ei mua lyönyt. Se on Juupa juu. Poliisi tutkii. Perästä Tää on kuuluu. ihan suuri rikos. Tää on yksi illan suurimmista taas. En mä tiedä. Mulle ei ainakaan mene yöunet tän takia. Että vaan huumori rupee loppumaan. Jätkät oli niin hyvän tuulisia. Toinen on saanut just turpaansa ja on vielä ihan hyvän tuulella. oli joo. Paljon meillä on vielä jäljellä? Älä nyt ottaa. Mulla saattaa hitsata kiinni ennen kuin loppuu työvuoro, jos nämä kaikki on näin fiksuja ja vilmaattisia. Nyt ei kannata tilata makkaraperunoita.